No niin, mitä mennään nyt asiaan. Wow. Äänimies. Intialainen akku nyt kiinni. Toi sun pitää ottaa. Joo. Toivottavasti sitä itse. Jollakaan päässyt. Se on vähän viitus. Ei sun tarvitse jäpittää sitä. Jos ei sulla mitään sanasta. Mutta toi aurinko nyt paistaa. Sitten päällä osoitat tuonne, että ne on tuolla sisällä. Sinne vaan. Ja justiin tommonen vähän. Ja sitten hymyile vaan jatkat sitä harjaamista sen jälkeen siitä. Ja yes, poikki! Ääni käy. Poikki! Tos! Oleks nyt tukka muutenkin kastua, että pitää lopettaa? Joo, oli siinä. Minä mittu hänne. Tämän vaan perässä. Ei meni auto. Tiedätkö mikä fiilis? Kylmä. Muuten ihan. Jos tää saatais vaikka purkki. Eiköhän me. Kyllä. Joo. Mun reaktio. Sua ei näyttäisi vielä. Aivan. Tääkin voit hieman... No joo, ehkä se on parempi, että Jouni on noin jatkoa, koska käy kiinni tuo. Ei vitu. Joo, otetaan vaan. Mä käy. Aina's new car. I'm in my mom's car. Vroom vroom. From Kohtaus 9a. Olkaa hyvä. Lähden Jouni vielä hättään. Aino, koko käymään vielä tässä. Ajattelin, että sä saattaisit tykätä tänne. Toivon. Oikein. Eikö se on tyyliin tässä? Ja tinki olisi tässä. Ei voi. Ja tinki olisi tässä kohtaa. Itse nyt on Voisi aina valo. taata eestä sit kuvattua, kun sä oot läpsähtänyt, että se ottaa se minun paikalle. Ja... Kyllä on vaikea paikka. No se on todella haastettu valo. mikä fiilis? Ei pitäisi mietittää mihin laitetaan valoraakkuun. Eli hyvin masentava. Kyllä, tilanne on murskaava. Kunhan löydetään Teippimies. teippaaja mies. Kaikella työllä on merkitystä. On kyllä. Epäkäy. On se kaunista. Askeleitaan. Samalla ottaen, eikä mitään siellä. Se kuvataan hieman eri järjestyksessä tuo, mutta siis periaatteessa tuo kaikki sama. Mutta periaatteessa se on vaan niinku leikkaamisestakin kiinni. Tehdäänkö samalla kuin mainos? Sille, että otaks kahvia? Tää on muuten ihan Paulikin uusi se 3,5. Missä sie... Miten se meni? No säkin voit kyllä sanoa mistä ei sie mitään tiedä. Toivottavasti että tuutte elämään. Mistä sie ei? Mistä Mitä sie... Mistä mitä? Kun siinä on kato mistä sie. Mistä sie mitään tiedät? Mistä sie mitään tiedät ja mitä helvettiä se sinulle etes kuuluu? Tässä koska te puhutte. Te avatte kappaleen puhelimesta. Anna se. Anna tänne se! Kyllä se näkyy, se pitää otetaan... Otetaan tästä
siitä asti, kun Tinki on istahtanut. Tuleeko liian haasta? Tai silleen, ajatellaan, että se on istahtamassa tässä näin, että se on kävellyt tähän viereen. Tälleen niin kuin ihmiset istuu. Joo, mutta kun mähän istun tuossa noissa äskeisissä otauksissa toisella puolella. Olisiko sekin vaan vähän niinku tästä samasta kohtaa? Joo. Tommonen harppaus vaan. Miltä se näyttää? Tää on varmaan pikkusen lähempää just niin saa ottaa noita. Pitäisikö ottaa zoomilla yle? Ei tuo kuvaa kyllä oikein sanoa mitään. Ei oikein sano mitään. Vai halutaanko me kanssa käydä täällä? Mutta siis eikö me siirrytä kanssa tänne näin, niin se on turha näyttää sieltä. Jos me otetaan vaan siihen, että me otetaan sitä häntää siihen verran. Kyllä. Että se kattelee, niin sitten me voidaan käyttää vaan sitä yhtä kuvaa. Joo, mutta lähdetään nyt eteenpäin. Otetaan tuosta äidin ensimmäisestä lainista asti. Olisiko joku pikku palli? Tulikku oikealle automaattisesti. Tuli siellä. Hengittelet justiinsa ja tuu tänne Tommi seuraa sua koko ajan näin. Ja kävele tosi rauhallisesti ton matkan. Mä tuskin silloin kiinnostaa. Ja vähän voit vilikasta Aleksia just näin. Oikein näkyykö alkuva? Ei. Joo. Tykkään Erpan takista. Vaikuttaako tämä veikan? Se on pehmeä. No oishan se nyt voinut tulla tuon itekin hakemaan. Oikein. Ite! Äläpä nyt kehto. Eläpä nyt ite! Et sä sitä Jounia tunne. Vaan eipä minun etes tarvihe! Joko hyvittääkö te ette isän kanssa ikinä? Anna se koru takaisin. Sen sitä saat! Ensinnä sitten vaan keskittyy. Huhhuh. Hyvän näköistä. Hyvä valo. Hiljaa, olisiko se korkea aika tähän jo? Ovi. Perkele. Aino, tuppi syömään! Ei oo nälkä syö myöhemmin. No äläpä nyt viitti, vähän syöt! Ding! No, onko siellä joku hätärä vai mikä siellä piipittää? Ha? Yksityistä tietoa. No, mikä siellä nyt niin yksityistä tietoa sitten oikein on? Se on se Väinö. Nonni! Iso mies pikkutyttää vikittelee. Jouni! Aina oikeesti, tietän sä äijä on ihan läpimätä. Et sinä sitä tunne. Uskot vaan kaikkia periaatteessa huhuja, mitä kuilla liikkuu. No nyt rauhoitutta molemmat, ensinnäkin.
Että lähetäänkö tänne ajelulle? No katsotaanpa lähetäänkö. No vittu, tää oli paska! Joo. Ja tiedätkö, kamera nousee mukana. Et se kameran liike on... Sinne taas saatana meni. No, sinne näyttelijä karkas. Onko hajoo? Mä vaan sinne ihan menee. Jouni!